Valmis. Tänään on meidän kevättestien toinen päivä urheilutalolla. Ensin juostaan 30 metriä nopeutta ja maksimaalinen suoritus 30 metriä. Sen jälkeen on nopeuskestävyystesti 12 kertaa 20 metriä 4 minuutin palautuksella. Tämä toistetaan 3 kertaa, eli vähän mitataan sitten maitohappo, sietoa ja nopeuskestävyyttä. Sitä kautta niin noin minuutti kestää suoritus. Se on kova testi pojille. Ja tämä kuuluu osana siihen meidän jääkiekkoliiton yhteisiin tämmöisiin kenttätesteihin, ja näitä on monta vuotta tehty jo Saipassa, niin meillä on hyvä vertailupohja nyt sitten aina nähdä, että seurata kehitystä. Aksi.